you believe, sir. Koittaa kyseenalaistaa. Time travel hypnosis therapy can bring world peace and cure cancer. I have never been to the pyramids. Have you? Niin, oot sä käynyt pyramideille? No. And yet we know that they're there. What is your name? Mikä sun nimi on? Kato, ei osais vastaa. Mr. Moore. Jännittääks sua tällä hetkellä? Frightening? Yes. No. Pelottaaks sua tällä hetkellä? Mikä vittu sulla on? Miksi et sä halua aikamatkustaa munkaan? Eikä sä, että me löydetään jotain uutta. Perverted. Pervo! Not frighten me, sir, because it's not possible. What does frighten me? Skeptikko. Coming to you. Traveling in and out of time, as you understand it. Niin. But it's not unlike traveling down the river. You see, Tää ei edes taju mitä puhutaan. Ja sä et näe vittu sinne joen taakse. Se ei tarkoita, että se joki ei olisi siellä. I belong to no club. And if you're willing to allow Mihinkään me klubia, discussion, jos sä et halua this isn't a keskustella. discussion. Keskustelu, tää on grillaus. There's nothing I can do for you. Niin mä voin tehdä sulle mitään, jos You sun seem to know the mielipide on jo answer to tehty. questions. Why do you ask? Sä tiedät jo sun vastauksen päässä kysymyksiin, minkä takia sä kysyt. I'm sorry you're unwilling to defend your beliefs in any kind of rational Oh, way. if If- you already know the answers to your questions, then why ask? Pig fuck! Big fuck! Upsi. Se sano hassu They're not sana. helpless, and we are on a journey that risks the dark. Sit tulee. If you don't mind, Vittu good mongoloidi. night to you. Stop! Tän takia tää on hyvä leffa.